kahvila eväsretkien viinimatka Bordeauxhön alkaa olla päätepisteessä. Saavu ihan just tähän Chateau Carsinin viinitilalle. Täällä päästään sitten itse viljelijöiden kanssa tutustumaan tuohon viininviljelyyn ja viininvalmistuksen eri vaiheisiin ja maistelemaan näitä viinejä, joiden kasvukausi näyttäisi olevan hyvin alussa. Bordeauxsta 85% on niin kuin punaista koko alueella. Ja sitten Euroopassa viinin kulutus laskee ylipäätänsä. Ihmiset siirtyy enemmän olueen ja kevyempiin ja sitten juodaan vähemmän. Ylipäätään, mikä ei ole sinänsä huono asia, paitsi sitten viinin tekijälle, joka haluaisi myydä kuitenkin tuotantonsa. Silloin kun mäkin tulin, siitä on nyt niin se 8, niin me tehtiin niin kuin 70% tuotannosta ainakin oli punkkuu. Ja nyt on enää puolet. Sitten taas samoista lajikkeista, tässä on karmeneereja, tässä on sauvignon gris, toi on punaista, toi on valkoista. Niin mä voin punaisista tehdä vaan punkkuu tai roseeta. Ja valkoisista voi tehdä vaan valkoista viiniä. Että se ei oo niin helppoa muuttaa niin kuin sitä tuotantoa yhtäkkiä. Mut sit kun me ollaan luomusertifioitu, mulla on hirveän tärkeetä, että mistä ne tulee ne rypskyt. Ja kun, jos ja kun me tehdään luomua, niin ne rypäleet, mitä tuodaan, niin nekin pitää olla luomua. Eikä se on niinku, kun sä teet luomua, niin ei se nyt ole vaikea se sertifikaatti. Pitää vaan olla paperit järjestyksessä ja ei saa sitten ostaa tuotteita, joita ei saa käyttää. Esimerkiksi tarhoilla spreijata semmosia juttuja tai... Et tavallaan luomuviljelyssä isoin ero on se, että me käännetään niinku kaikki maa. Eikä käytetä missään niinku glyfosaattia tai mitään muita, vaikka rikkaruohomyrkkyjä. Se on kaikista yleisin ja äärimmäisen tehokas, pakko sanoa kyllä. Onko ne nyt jo luomusertifioituja nuo viinit? Ekat viinit on joo. Me ollaan tehty luomuna vuodesta 2003, niin kuin osittain. Ja 2016 kaikki on 100% luomua. Filibert, oi kauhean mikä määrä kärpäsiä sun helppoa. Niin. Oi! Oi! Lähteekö? Oi ei! Voi ei! Mut niin, me ollaan siis sertifioitu. Viinit on sertifioitu vasta 2022 lähtien. Tämä Sauvignon Gris, joka on vähän semmoinen eksoottisempi, runsaampi, kuiva valkoviini. Ja se on 6 rypäleen blendi Cuvée Noir. Oikein semmoinen mausteinen ruoan viini. Ja sitten me tehdään semmoista makeeta viiniä. Ne on vähän semmoisia, sanotaan vähän premium viinejä vaikka. Ja sitten meillä on semmoinen natuviinisessi, jotka on niinku täysin virkastamattomia. Kasvaako ne? Joo. Nyt Soterneekin rakennetaan semmosia, siis siellä on Michelin tähtien ravintoloita, tämmösiä boutique-hotelleja ja niinku kaikki on aivan vimpan päin laitettu. Mä tykkään, että paikat on niinku siistissä kunnossa, mutta tää on niinku kaikista vanhin osa. Toi kaikki puu, toi on nyt vähän semmoista varastoaluetta niinku talvisaikaa, toi puuhökkeli tai toi puinen kellari. Mut niin, tää on niinku sitä vanhaa kellaria. Täällä on tosi paksut seinät, mutta on tosi hyvä. Ja sitten täällä ei oo perustaa niinku, täällä ei oo siis, tää on maata. Niin täältä nousee kosteus. Niin maistetaan muutama viini yhdessä ja sitten otetaan joku viini ja mennään rakistuun. Tää on meidän Blanc de Carsin, eli nää on nyt ne niinku arkiviinit. Blanc Rosé Rouge. Tosi helppoja, hedelmäisiä. Nää on semmoset niinku helposti lähestyttävät, juotavat ja niinku suht edulliset. Tää on meidän Rosé. Eli tää on tää. Joo. Tosi tämmönen. Hedelmäinen. Nää on niinku, näiden viinien tarkoitus on olla semmosia niinku juotavia viinejä, ei semmosia mitä välttämättä. Bordeaux on vähän semmoinen imago, että viinit on niinku kalliita ja pitää pitkään säilyä ja kun ostaa pullon, niin pitääkö sitä nyt sitten, niinku, viinit on oikeastaan tehty loppupeleissä niinku sit juotavaksi. Niin mä oon jotenkin suhtaudun tosi iisisti niinku näiden viinien kohdalla semmoiseen. Niinku, En tarkoita, niinku, että tarvitsisi kuluttaa joka päivä, mutta voi juoda vaikka maanantaina tai tiistaina tai Suomessa joskus kutsutaan näitä maanantai-viineiksi. Vaikka tämä punaviini, Lyonin konkuuri, on tosi tunnettu. Ja kyllä niinku, pakko myöntää, että toi, et saa joku tuollaisen kultaisen mitali, mikä on niinku se paras tunnustus, niin kyllä se auttaa. Niin, mä mietin. Että mulla on muutamia isoja firmoja, jotka ostaa niinku, 1200 pulloa kerralla niin kuin samaa viiniä. Ja sitten niillä on vaikka, no parissa on yksi asiakas, niillä on 60 viinin kauppaa. Ja sitten ne myy sen niin kuin sitä kautta.
Kyllä se jeesaa. Että kyllä niin kuin ranskalainen kuluttaja ottaa enemmänkin sen. Tämä on meidän Rouge de Carsin, eli tämmöinen peruspunaviini. Tämä on kaikista punaviineista niin kuin hedelmäisiä ja helpoin. Sellainen niin kuin mukavasti juotava, helposti juotava. Ei, se on aina kiva. Näkee, tosta ne kuulkaa poimitaan ja tähän pulloon ne joutuu. Ja sitten se on jotenkin se on niin kuin mistä mä itse tykkään tosi paljon ja huomaan omassa kulutuksessa, että kyllä sitä niin kuin koko aika tavallaan siirtyy vähän niin kuin taaksepäin semmoisessa ajattelussa, että haluu ostaa läheltä, haluu ostaa joltain tutulta. Mekin niin kuin, no, syödään kyllä lihaa, mutta vähemmän ja vähemmän. Et kun ostaa lihaa, niin ostaa mieluummin niin kuin siltä tutulta lihakauppiaalta. Maksaa pikkasen enemmän siitä.